Oota hetki, tässä on sen verran tärkeä puhelin. Ei, ootas, oliko mä paikalla vai ennen, mutta tilannehan on tuo se, että ei tossa nyt pitäis olla mitään järkeä. Kyllä mun on näyttävä, että mun bluffi, mikä tässä oikein oli. Ei helvetti, mä en oo saa ainakaan koskaan tossa paikka. Ei mä oo viittynyt tommosta tehdä, ei helvetti. Vittu, tänään on paskoja pelaajia, mutta ei auta, koska se Ilkka sentään osaa jotain. Ja siihen aikaan, se oli sitä aikaa, kyllä mä muistelen, joo, tää on oikeastaan semmonen bluffi, että tossa voisi kokeilla vähän bluffia. Just joo, ei, luuletko, mä luulen, bluffaa ei, mut kun tossa on kolmoset, miten on, pitikin ruveta taas kerran leikkimään. Okei, tää on taas jälleen kerran tullut valokuva, että mä en vitti ruveta tässä pelaamaan, ja tässä on mun merkit, ei. Joku veivi mun merkkejä ihan varmasti. Oliko se toi vai toi? Ei, kyllä mä luulen sittenkin. Oliko se kello? Ei. Mutta miten sitä on kelopuolella vähän enemmän massia kuin mulla, mutta tässä on semmonen tiukka paikka, että varmaan pakko soittaa äitille, koska kellokin on niin paljon. Hei, miten se oli? Okko, tässä, akka, riittääkö? Ei. Kello on hyvin, mutta jatketaan. Tästä eteenpäin pitäisikö lähteä tanssiaisiin vai mikä se tilanne oli? Pitäis lähteä vai ei? Mut hei, mä panostan kyllä. Kyllä, näin se menee. En usko ikinä, että Heppo Parkkinen, näin se menee. Kyllä mä ainakin heitän kortin pois, mutta mä mietin, että miksi mä tänne tulin, mutta tiukkaa tekee. Tässä on semmonen tilanne, että jälleen kerran merkit kurkolle. Jees. Sitten taas jälleen kerran täällä nää tytöt täällä tanssimassa, ja sitten tossa on semmonen tiukka paikka, että mä luulen, että Interpol vai olisiko sittenkin potti kaverin, mut ei. Pakko maksaa. Just, mä en oo ainakaan maksanut tota. No, en mäkään. On se sälli. Tässä on semmonen tilanne, että Jaaja meinaa ottaa molemmat. Mä ei. Sittenkin toi aurinkovesi tuossa olisi mun, mutta jos jako menee hyvin, mä luulen, että olisiko, ei, kyllä se on kippi. Kippi se on tässä vaiheessa. Kyllä. Mutta illan viimeinen jako. Mä luulen, että sen vie joku herääks. Vaihtopoika,